No niin, morjesta kaikille. Nyt on vähän sen oikea käsi kipeänä nyt tää tänään kyllä taida oikein muuta sisältöä vielä tehdä. Täytyy antaa vähän levätä sen. Se näköjään menee aika helposti pahemmaksi, että ettei nyt tuu paljon mitään riehuttua sitten, niin katsotaan tää joulukalenterin luukku tästä. Nyt on 15. päivää. Elikkä se on tossa ton äijän parran kohdalla. Katsotaas mitäs tietäjän parta oikein sanoo. Oho, siinä lukee 3. adventti sunnuntai. Ja siinä on tommonen erittäin söpö lammas, joka tuossa imee jonkinlaista höpöheinää. Katsotaan sitä toinen kalenteri vielä tosta. Onko siellä mitään erikoista muuten sitten? Mä taisin jo vähän hajottaakin tätä kalenteria tuosta. Vähän repes nyt tollain, mutta ei siinä, ihan samoinhan siinäkin on, että erittäin hyvää joulun odotusta kaikille ja palaillaan taas siitä mahdollisimman pian. Toivottavasti huomenna sitten tulisi taas kunnolla striimiä. Tänään on kyllä nyt niin arkana, että täytyy olla tosi varovainen ja kaikenlaista lepäillä ja hieroa sun muuta, mutta erittäin hyvää päivänjatkoa teille. Jos pidätte videosta, niin heittäkää yläpeukkua. Heippa!